Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Eli tosiaan olen Kaisa Pasanen ja työkseni työskentelen sosiaalityöntekijänä sosiaalipäivystyksessä, mutta tänään tulin kertomaan mun K5-käytäntötutkimuksen ja gradun pohjalta tästä lapsiperheiden vanhempien kokemuksista perhetyöstä osana päihdeongelmasta toipumista. Ja huomaan, että tässä on tullut päivän aikana kiinnostava kaari tällaisesta yleisemmästä perheiden tukemiseen ja tähän ylisukupolviseen suuteen liittyvistä asioista ja kansainvälisestä näkökulmasta sitten tällaiseen vähän käytännönläheisempään ja paikallisempaan ratkaisuun, minkä tässä esitän. Eli tosiaan näiden mun tutkimusten toimintaympäristönä on ollut Helsingin kaupungin Lännen päihdepoliklinikan perheiden avokuntoutus, joka on koko Helsinkiä ja kaikkia helsinkiläisiä lapsiperheitä palveleva yksikkö. Ja siellä sitten syksyllä 2012 on aloitettu pilottikokeiluna tällainen kotiin vietävä liikkuva perhetyö. Ja nykyään se on sitten vakiintunut ihan pysyväksi toimintamalliksi. Ja se on kohdennettu helsinkiläisille lapsiperheille, joilla on lastensuojelun ja päihdepoliklinikan asiakkuus. Ja tämä liikkuva perhetyö on sellainen ylisektorinen palvelumuoto, jota toteutetaan yhteistyössä lastensuojelun kanssa niin, että yhden perheen kanssa työskentelee aina työpari, josta toinen on päihdepoliklinikan työntekijä ja toinen sitten lastensuojelun perhetyön sosiaaliohjaaja. Ja tarkoituksena on, että näitä palveluita voitaisiin sitten sen avulla räätälöidä paremmin näiden perheiden yksilöllisiä tarpeita vastaaviksi. Ja vähän näistä tutkimusten lähtökohdista, eli molemmat on tämmöisellä käytäntötutkimuksellisella otteella toteutettu, tarkoituksena se, että tutkimukset tehtäisiin vuoropuhelussa käytännön kanssa, asiakkaiden kanssa, ja että ne palvelisi sitten mahdollisimman monia eri intressitahoja. Ja tarpeena tai lähtökohtana on ollut työyhteisön tarve saada tietoa tästä uudesta palvelumuodosta, ja tämän K5-käytäntötutkimuksen pohjalta sitten tarve saada myös näkyviksi niitä asiakkaiden kokemuksia tästä ylisektorisesta työstä. Ja tässä gradussa sitten erityisesti korostui tiedon saaminen siitä, minkälaisilla palveluilla voidaan tukea perheitä, joissa on päihteiden liikakäyttöä, nimenomaan se perheiden näkökulma tähän kysymykseen. Vähän tuosta aineistosta, eli gradussa haastattelin näitä liikkuvan perhetyön asiakasvanhempia. Tutkimukseen osallistui vanhemmat kuudesta perheestä ja kahdessa näistä perheistä oli sekä isä että äiti, jotka osallistui tutkimukseen. Neljä perhettä oli sitten yksinhuoltajavanhempia. Tämä liikkuvan perhetyön työskentelyprosessi on sellainen, että tapaamisia on perheen tarpeen mukaan räätälöidysti 1-2 viikossa ja pääasiassa ne toteutetaan sitten kotikäynteinä tai erilaisina asiointikäynteinä. Voi olla tapaamisia myös sitten jossain asukastaloilla, leikkipuistossa, missä nyt perheen tarpeet ovat. Työtä tehdään semmoisissa 3 kuukauden sykleissä ja sen jälkeen sitten työtä arvioidaan aina yhteisissä tapaamisissa, johon osallistuu sitten myös vastuusosiaalityöntekijät, jos on sosiaaliterapeutti päihdepoliklinikalla tai muita palveluja. Ja työn sisällöllisinä teemoina arki, päihteet, vanhemmuus ja lapsi. Ja tässä käytäntötutkimuksessa hahmottelin näitä työn sisältöjä näiden Anniina Myllärniemen esittelemien perhetyön kehusten mukaan. Ja siellä sitä työskentelyä niin kuin ohjaavana oli tämä lapsensuojelun orientaatio siinä mielessä, että kaikilla perheillä on se lastensuojeluasiakkuus ja jossain määrin sieltä tulee sitten sitä ehkä niin kuin velvoitetta tai ohjausta työskentelyyn osallistumiseen. Perhekehys näkyy siellä vahvana ja sitten oikeastaan sinne alle sijoittui nämä vanhemman kanssa työskentelyn kehys, vanhemmuustyö ja sitten tällainen lapsen yksilöivä kehys, jossa työskennellään niiden lapsen tarpeiden kanssa. No sitten näistä, mikä merkitys sillä liikkuvalla perhetyöllä on ollut. Mä en niinkään tässä esityksessä keskity siihen päihdeongelmasta toipumisen prosessiin. Se oli tämän mun tutkimuksen perusteella hahmottu aika samantyyppisesti kuin monissa muissakin tutkimuksissa. Eli se toipumisprosessi on yksilöllinen ja ne siihen muutokseen johtaneet tapahtumakulut ja
muutokseen motivoivat tekijät on ollut monenlaisia, mutta kaikilla näillä perheillä se perhe ja vanhemmuus ja lapset oli sellainen keskeinen asia, joka oli sekä motivoinut siihen muutokseen että sitten sen muutoksen ylläpitämiseen. Ja tästä perhetyön merkityksestä nousi kolme tällaista tärkeää aluetta. Ensimmäisenä tämä liikkuva perhetyö tällaisena kiinnipitävänä ympäristönä, jossa vanhemmilla oli ollut mahdollisuus toipua ja rakentaa sitä päihteetöntä arkea. Siellä näkyy asiakassuhde tällaisena kannattelevana voimana. Monilla vanhemmilla ei ehkä ollut verkostoa tai verkosto saattoi olla jostain huumemaailmasta tai juoppoporukoista ja siellä ei sitten enää haluttu, sieltä ei haluttu hakea sitä tukea. Sitten tämä luottamuksen ja välittämisen ilmapiiri, eli nämä vanhemmat koki, että heitä oikeasti halutaan auttaa, heitä kuunnellaan ja heidän asioista välitetään. Ja että se työntekijä on oikeasti kiinnostunut tai työntekijät ovat kiinnostuneita heidän asioista. Ja sitten myös avun saamisen helppous, mikä liittyy erityisesti tähän ylisektorisuuteen. Eli vanhemmat koki, että on helppo pitää yhteyttä sekä päihdepoliklinikkaan että lastensuojeluun. Aina saa jonkun kiinni, kotikäyntejä voidaan järjestää aika lyhyelläkin varoitusajalla ja perheiden tarpeiden mukaan voidaan sitten tiivistää tai harventaa niitä käyntejä ja myös saa apua sitten ihan sellaisiin käytännön asioiden hoitamiseen, jos tarvii virastoasiointiin. Monet piti tosi tärkeänä sitä, että täytetään vaikka joku toimeentulotukihakemus yhdessä, eikä tarvitse mennä baariin ottamaan rohkaisukaljaa ennen kuin sen pystyy tekemään. No sitten tosi tärkeänä asiana nämä vanhemmat kertoi myös tämmöisestä jotenkin niin kuin erityisesti lastensuojelun palvelujen leimaamasta identiteetistä, että nämä vanhemmat oli jotenkin nähty pelkästään sen päihdeongelman ja riittämättömän vanhemmuuden kautta. Ja tämä perhetyö oli sitten auttanut irtautumaan tästä leimatusta identiteetistä. Vanhemmat koki, että tämä palvelu on vapaaehtoinen ja siinä on yhteiset tavoitteet, vaikka aika monilla se oli oikeastaan alkanut se perhetyö lastensuojelun ehdotuksesta tai jopa lastensuojelun velvoittamana. Mutta he kuitenkin koki, että se ei samalla lailla heitä leimaa, kun tavoitteita asetettiin yhdessä ja siinä oli tavoitteena myös sen vanhemman niiden yksilöllisten tarpeiden huomioiminen. Ja tämän leimatun identiteetin tai tästä irtautumisen myötä vanhemmat oli sitten motivoitunut siihen muutoksen tavoittelemiseen, oli nähnyt uudenlaisia elämänkulkujen mahdollisuuksia, että niistä kaikista perheiden kokemista vaikeuksista huolimatta on mahdollista elää myös toisella tavalla. Ja myös merkittävä asia oli se, että perhetyö oli mahdollistanut niiden lasten näkyväksi tulemisen erityisesti just sen takia, että vanhemmuus oli ollut tärkeä muutokseen motivoiva ja sitä ylläpitävä tekijä. Vanhemmat koki hirveän tärkeänä sen, että perheellä on mahdollisuus kuntoutua yhdessä. Näistä perheistä suunnilleen puolella oli taustalla lasten huostaanottoja tai kiireellisiä sijoituksia ja se koettiin jotenkin sillä lailla lannistavana, että vanhemmat kertoivat, että siinä vaiheessa oli se motivaatio siihen muutoksen tavoitteluunkin saattanut kadota ihan kokonaan. Ja kun sitten nyt taas erilaisten tapahtumakulkujen kautta oli tullut mahdolliseksi perheen kuntoutuminen yhdessä, niin he olivat myös sitoutuneet vahvemmin siihen muutoksen tavoittelemiseen. No mikä sitten lastensuojelun rooli tässä prosessissa on ollut, paitsi se, että lastensuojelun perhetyö toimii työparina, niin vanhempien kertomuksissa lastensuojelu oli oikeastaan merkittävin semmoinen ulkoinen tätä toipumista estänyt tekijä. Nämä vanhemmat kuvasivat myös paljon semmoisia omaan ajatteluun ja käyttäytymiseen liittyviä asioita. Oikeastaan kaikki koki, että tärkein asia siinä muutokseen mahdollistumisessa oli se oma motivaatio ja oma päätös. Mutta lastensuojelu sitten näistä ulkoisista asioista, niin juurikin tämä ristiriitainen asema tuen ja kontrollin välimaastossa oli vaikeuttanut sitä työskentelyyn sitoutumista. Lastensuojelun työtavat koettiin jäykkinä ja ongelmakeskeisinä.
lastensuojelussa ajateltiin, että se työskentely keskittyy niin paljon siihen vanhemmuuden arviointiin ja lapsen suojelemiseen, että on vaikea luoda luottamuksellista asiakassuhdetta näiden työntekijöiden kanssa. Aika monet kertoi sellaisista, niin kuin tässä jossain keskustelussa aikaisemmin viitattiinkin, että kun lastensuojelun työntekijät tulee kotikäynnille, niin tuntuu siltä, että täytyy laittaa mattoja hapsut suoraan ja mitata, että jalkalamppu ei ole liian lähellä pöydälle reunaa. Ja sitten myös nämä tapaamisajat, mitkä oli vanhempien kokemusten mukaan aika rajattu ja saattoi olla monta viikkoa etukäteen suunniteltuja ja sitten siinä tunnin aikana olisikin pitänyt pystyä keskustelemaan hyvinkin vaikeista asioista ja tapaamisia on vaikea sitten siirtää ja jos tarvitsisi tapaamista nopeallakin aikataululla, niin se ei välttämättä ole sitten mahdollista erityisesti sosiaalityöntekijöiden kanssa. Ja sitten nämä aikaisemmin jo mainitut jyrkät interventiot, eli esimerkiksi lasten kiireellinen sijoitus, joka oli tosi traumatisoiva kokemus monien kohdalla ollut. Mutta sitten toisaalta lastensuojelu oli toiminut myös muutoksen pakottavana tekijänä. Osalla perheistä tämä liikkuva perhetyö oli alkanut nimenomaan lastensuojelualoitteesta, ja sitten toisaalta näissä perheissä, joissa lapset oli ollut sijoitettu, niin vanhemmat kertoi paljon siitä, että vaikka se motivaatio muutoksen tavoittelemiseen tai oikeastaan minkään yrittämiseen oli saattanut kadota siinä vaiheessa, kun lapset sijoitettiin, niin se oli kuitenkin sitten sellainen paikka, missä vanhemmat oli tajunnut, että jos he haluaa perheenä elää ja lapset sinne kotiin saada, niin silloin on pakko myös sitoutua näihin palveluihin. No sitten tämän ylisukupolvisuuden kannalta, niin tietysti tärkeintä on se, että miten tämä liikkuva perhetyö on voinut edistää tätä perheiden selviytymistä. Ja nämä vanhemmat kuvasivat tämän liikkuvan perhetyön tuloksina päihteiden käytön vähentämisen tai loppumisen, näiden uudenlaisten näkökulmien avautumisen elämään, perheen sisäisen vuorovaikutuksen paranemisen ja tulevaisuuteen suuntautumisen. Monet alkoi siinä vaiheessa, kun mä näitä haastatteluja tein, tai vähän sitä ennen oli alkanut miettiä esimerkiksi opiskelua ja työntekoa, mikä oli sit saattanut olla vuosia sellainen tavoite, mitä nämä vanhemmat ei ollut edes jotenkin uskaltanut ajatella, ja sekin sitten motivoi osaltaan siihen päihteettömyyden ylläpitämiseen. Tärkeää tässä perhetyössä oli se, että tuki oli ollut kokonaisvaltaista ja riittävän pitkäkestoista, että sitä päihteetöntä arkea oli mahdollista harjoitella näiden vanhempien tai perheiden omissa ympäristöissä ja saada apua sinne, mihin se perhe tarvitsee. Osa oli ollut myös perheenä jossain päihdekuntoutuksessa tätä ennen jonkunlaisella jaksolla, mutta se nimenomaan koettiin tärkeäksi, että myös siellä kotona saa apua siihen, mitä tarvitsee. Ja ehkä kaikista semmoisina keskeisimpänä ja merkittävimpänä oli nimenomaan tämän palvelun ylisektorisuus, eli palveluja ei tarvinnut hakea monesta paikasta. Nämä melkein kaikki näistä haastatelluista perheistä oli sellaisia, joilla oli taustalla pitkä lastensuojeluasiakkuus, monenlaisia eri päihdepalveluja ja muita interventioita, ja he koki, että se, että joutuu käymään toimipisteestä toiseen ja monta kertaa viikossa mahdollisesti eri toimipisteissä tapaamisella, niin vie niitä voimavaroja sitten siltä kuntoutumiselta ja perheen kanssa olemiselta. Ja tämän ylisektorisen työn avulla oli myös ollut mahdollista kohdata nämä lasten ja vanhempien yksilölliset tuen tarpeet, mutta sitten toisaalta perhekokonaisuutena, eli kun siinä oli mukana lastensuojelun perhetyön työntekijä ja päihdepoliklinikan työntekijä, niin oli mahdollista työskennellä myös erikseen lasten ja vanhempien kanssa ja toisaalta nähdä se perhekokonaisuutena. Ja nämä perheet koki tosi tärkeänä sen, että ne molemmat näkökulmat on siinä työssä. Ja myöskään tätä lastensuojelua ei koettu sillä lailla uhkaavana enää siinä vaiheessa, kun siinä oli mukana myös se päihdepoliklinikan työntekijä, joka ehkä selkeämmin keskittyi siihen vanhempien tarpeisiin ja vanhemman kohtaamiseen. Ja tämä kaksi eri työntekijänäkökulmaa vähensi myös kokemusta siitä kontrollista, kun siinä päihdepalvelujen työntekijällä ei ollut samanlaista sellaista ikään kuin viranomaisroolia, kun sitten mitä lastensuojelulla ajatellaan usein, että myös siellä perhetyössä on.
johtopäätöksinä niin työn ehdottomina hyötyinä on se, että asiantuntijuutta voidaan jakaa työntekijöiden välillä ja palvelut on helposti saavutettavia asiakkaille sekä lastensuojelun että päihdepoliklinikan palvelut. Ei tarvitse mennä moneen toimipisteeseen hakemaan lähetteitä erilaisiin paikkoihin tai soittaa monelle työntekijälle, vaan ne työntekijät voi sitten keskenään keskustella tarpeen mukaan. Lisää tarvittaisiin perheiden yksilöllisten tarpeiden mukaan joustavia ylisektorisia palveluja, joiden avulla perheitä voitaisiin tukea kokonaisvaltaisesti ja ensisijaisesti näiden vanhempien kokemusten perusteella perheillä tulisi olla mahdollisuus kuntoutua yhdessä, koska se lasten sijoittaminen pois perheestä ei välttämättä, vaikka joskus onkin välttämätöntä lasten hyvinvoinnin ja huolenpidon turvaamiseksi, niin ei kuitenkaan edistä sitten sitä vanhemman kuntoutumista tai sen perheen kuntoutumista. Sitten merkityksiä käytännön työlle. Uuden palvelumuodon näkyväksi tuominen, tieto siitä, minkälaisilla palveluilla voidaan tukea tällaisia perheitä, joissa on päihteiden liikakäyttöä. Tutkimus toimii pohjana lastensuojelu- ja päihdepalvelujen välisen yhteistyön kehittämiselle. Siitä oli jo aikaisemmin Teijan esityksessä puhetta, että olisi tärkeää luoda myös sellaisia palvelumuotoja, joissa työskennellään yhdessä eikä erillisissä toimistoissa. Ja tieto siitä, että minkälaisia palveluja perheille voitaisiin tarjota laitoskuntoutuksen sijaan ja tämän lastensuojelun rinnalle. Ja tarkemmin aiheesta voi lukea tuolta, käytäntötutkimus löytyy Sokkan sivuilta ja gradu sitten Helsingin yliopiston Heldasta. Kiitos Kaisa oikein paljon myöskin sinun esityksestäsi ja nyt ihan pyytäisin vielä yleisöä mahdollisiin kysymyksiin tai kommentteihin Kaisalle, jos tämä kirvoitti sellaisia teissä ennen kuin kahville lähdetään. Sillä aikaa kun yleisö miettii mahdollista kysymystä tai kommenttia, niin mä haluaisin itse sanoa nyt sosiaalityön yliopiston lehtorina tuolta yliopiston näkökulmasta, että mun mielestä tämä Kaisan, nämä molemmat tutkielmat on hieno esimerkki siitä yhteistyöstä, mitä me pääkaupunkiseudun kuntien ja yliopiston kanssa tehdään tämän praksistoiminnan puitteissa ja se, että meillä sosiaalityön opiskelijat tosiaan tekevät tämän käytäntötutkimuksen työyhteisöissä, yhteistyössä siellä työyhteisöjen kanssa ja aiheista, jotka lähtevät nimenomaan liikkeelle niistä tiedon tarpeista, joita siellä työyhteisöissä ja kunnissa herää. Ja sitten myös se, että sä olet jatkanut sitä aihetta myös progradussa ja syventänyt todella sitä tietoa, mitä olet sen käytäntötutkimuksen avulla saanut. Ja ainahan näissä on myös niin kuin se näkökulma, että näistä todellakin olisi sitten hyötyä sen työn kehittämiseksi siellä paikallisessa käytännön työssä. Mutta haluaako joku vielä pitää pienen puheenvuoron? Siellä olisi vielä yksi sisko, ole hyvä. En varmaan mitään puheenvuoroa. Mä oon Sisko Lonatvuori ja Helsingin lastensuojelun johtaja ja kiitos puheenvuorosta. Toki tunnen tämän työn ja mä kysyisin vaan, että tiedät sä, että onko näistä mitään semmoista vaikuttavuuden seurantaa, että miten tämä työ on sitten kantanut, niin kuin, tämä on tietenkin 2000 aika läheltä tämä kokemus, mutta että kuuluuko, sisältyykö tähän semmoinen niin kuin vaikuttavuuden arviointi sitten vähän, miten tämä kantaa pidemmälle sitten tämä työ? No siis tietääkseni ei ole tehty muuta vaikuttavuuden arviointia kuin tämä mun gradu, joka nyt tietysti kun tein narratiivisia haastatteluja ja muutenkin siinä pieni aineisto oli sen takia, että kauheasti tässä ei ole ehtinyt vielä olla asiakkaita siihen mennessä, kun mä aloitin tätä gradun tekemistä, mutta sitä en tiedä, että miten siellä nyt ihan viimeisinä aikoina on mietitty sitä, että tokihan on ollut varmaan ajatuksena kehittää jotain semmoista pidempiaikaistakin
vaikuttavuuden arviointia nimenomaan just siihen, että niin tota, lastensuojelukin hyötyisi tästä yhteisestä työmuodosta, kun nyt sitä on aika paljon laajennettukin ja koko tämä avokuntoutuksen tiimi työskentelee jossain määrin liikkuvasti. Mä oon Jukka Lampinen. Tuossa aikaisemmin päivällä puhuttiin tästä perheen määrittymisestä ja tässä oli näitä haastateltuja 6 yksikköä, joista 4 niin oli sillä tavalla oli haastateltu sitä yksinhuoltajavanhempaa ilmeisesti, niin miten tässä mahtoi määrittyä tämä perhe? Eli tulee niin kuin mieleen, että esimerkiksi se, lapsen toinen vanhempi, niin oliko se jotenkin itsestäänselvä raja, että näitä laitettiin ulkopuolelle vai eikö ihan absoluuttisesti ollut mahdollista heitä tavoittaa tähän? No siis molempia, että osassa ei ollut absoluuttisesti mahdollista tavoittaa, että melkeinpä muistaakseni kaikilla näillä yhden vanhemman perheillä, niin se toinen vanhempi ei sitten ollut mukana perheen elämässä ja yksi perhe oli sellainen, että siinä oli myös etävanhempi, joka oli ollut mukana tässä työskentelyssä, mutta hän ei halunnut osallistua tähän tutkimukseen. Vielä yhden puheenvuoron sallin, sitten pääsette kahville. Joo, ehkä semmoinen markkinointipuhe, Sirkka Rousu Metropolian ammattikorkeakoulusta. Sattumalta minun ylemmän AMP-tutkinnon opiskelija Anu Sin teki tässä, oliko se nyt viime vuonna vai toissa vuonna, taisi olla viime vuonna, niin oman mastertyönsä tästä lännen päihdetyön alueelta ja nimenomaan siitä avokuntoutuksesta ja lapsen ja perheen näkökulmasta. Kyllä siellä ilmeisesti ymmärtääkseni kehittämistyötä on ainakin kai viritetty, mutta se hänen näkökulmansa oli vähän tähän vaikuttavuuteen liittyvä, että millä tavalla se työ, mitä siellä on tehty, niin on vaikuttanut sitten. Ja hyvin lupaavaa on, että minusta tämä päihdehuollon ja lastensuojelun yhteistyömallien kehittäminen ehdottomasti olisi tarpeen. Kiitoksia. Mä toivon, että sitten ihan lopussa, seminaarin lopussa vielä voidaan käydä jonkun verran keskustelua, mutta nyt meillä on kahvit, Päivi on